Terve. Mä oon Riitta Huusko, psykoterapeutti, joka on erikoistunut perheisiin, eli perheterapeutti. Tervetuloa tälle kanavalle katsomaan psykoterapia-aiheisia videoita sekä myös vaellukseen liittyviä. Eli mä vaellan tänä kesänä 2022 Nuorgamista Helsinkiin. On tavoite vaelta. Katsotaan, miten pitkälle mä pääsen elokuun loppuun mennessä. Nyt mä oon 1,5 vuotta. Nyt mä oon 1,5 viikkoa täällä Oulussa ollut, tai reilu viikon, ja parannellut jalan tulehdusta. Ja huomenna mä palaan Sodankylään jatkamaan vaellusta. Tänään mä ei vielä tehdä video, jonka mä lupasin tehdä vihasta ja katkeruudesta. Ja kävelyreisulta. Sitten mä teen viikoittain koosteen siitä, miten viikon kävely on mennyt. Ensimmäinen kooste on vasta tullut 2,5 viikosta. Ja mun ensimmäinen aika on mennyt ihan orientoitumiseen sillä reissulla. Lisäksi mä teen TikTokia. Jos olet TikTokissa, niin voit seurata mua sitten siellä perheterapeutti. Käyttäjänä löydät minut. Ja sitten vielä, jos et ole vielä tilannut tätä kanavaa, se on maksutonta. Sä et sitoudu mihinkään, mutta sä saat ilmoituksen aina sun sähköpostiin, kun uusi video ilmestyy. Ja nyt mä en lupaa mitään tiettyä päivää, milloin mä julkaisen näitä videoita, vaan mä teen niitä sitä mukaan, kun mä ehdin kuvaamaan ja editoimaan. Koostevideo on aina sitä, että mä kuvaan pitkin viikkoa pätkiä sieltä taipaleelta ja sit mä editoin ne yhteen. Siinä menee aina pari päivää, että mä saan sen koosteen tehtyä, joten katsotaan aina, miten mä ehdin näitä tekemään, mutta videoita tulee. Lisäksi mä teen näitä psykoterapia-aiheisiin liittyviä videoita. Mutta tosiaan klikkaa tilaa tuolta alapuolelta, jos et ole vielä tilannut kanavaa. Ja sitten päivän aiheeseen, viha ja katkeruus. Viha on tunteena semmoinen, joka herättää. Tää hyvin paljon ajatuksia ja tunteita ja osa mielestä viha on sellainen tunne, joka tuntuu vähän niin kuin, että ei halua kokea vihaa, eikä halua puhua vihasta, eikä halua olla vihan kanssa missään tekemisissä. Kuitenkin me tarvitaan vihan tunnetta, tervettä vihan tunnetta. Vihan tunne on sitä, että me pystytään laittamaan meidän hyvinvoinnin rajaa. Joskus, jos joku ei kunnioita meidän rajoja, niin voidaan tehdä sen napakasti. Viha avulla sen voimaa, laittaa sen rajan, mikä tarvii laittaa. Mutta sitten vihassa on myös se, että jos viha saa meistä vallan, eli jos me ei olla, jos minä en hallitse minun vihaa, vaan viha alkaa hallita minua, niin siitä tulee ongelma elämässä. Silloin viha alkaa syömään ihmistä. Ja se myös alkaa kylvämään myrkkyä ympärille. Viha voi ilmetä hyvin monella eri tavalla ulospäin. Se voi näyttäytyä hymynä, mutta sitten se on semmoista piilomyrkyllisyyttä. Ilkeitä sanoja, heittoja, katseita, semmoista puoli-ilkeää, jota kohtaan on tosi vaikea puolustautua. Eli silloin kun viha on piilotettua vihaa, niin se on monestikin niin, että se, joka on vihainen, niin hänellä ei ole sisäistä, eikä varmasti ulkostakaan lupaa olla vihainen ja näyttää sitä vihaa. Sitten kun se viha on ihmisessä sisällä, niin sehän etsii ulospääsyä. Me ei pystytä olla vihaisia ilman, että se jotenkin paljastuu meistä. Ja silloin kun siihen ei ole sisäistä lupaa olla, niin se tulee semmoisena myrkyllisyytenä. Piiloviestinä muille ihmisille. Sitten toinen tapa, miten viha näkyy, voi olla sellainen avoin vihaisuus. Voi olla vihaisia sanoja ja koko ajan sellaista kiukkua ja sellaista ärripurrina olemista. Ja se voi olla enemmän ja vähemmän koko ajan sellaista, tai sitten semmoisia vihan tyrskähdyksiä, että ei osaa käsitellä vihaa, eikä osaa ilmaista sitä rakentavasti, vaan että
Että sit purkaa sen vihan raivoamalla, hajottamalla paikkoja tai olemalla sanoissaan kova ja ilkeä ja ajattelee, että on oikeutettu siihen. Voi ajatella, että mulla on oikeus olla vihainen, koska maailma on niin huono paikka tai mä oon kohdeltu niin huonosti, niin mä saan olla vihainen. Joo. Jokainen meistä saa olla vihainen, mutta sitten meidän kannattaa kysyä, että kannattaako meidän. Kannattaako meidän antaa vihalle valta meidän yli? Kannattaako meidän antaa vihalle valta tuhota meidän elämää? Koska viha tuhoaa. Jos viha saa meistä vallan, se alkaa tekemään tuhoa. Se ei enää rakennakaan, se ei enää piirrä rajoja, vaan se rikkoo muidenkin rajoja. Vihaiset sanat rikkoo muita ihmisiä. Ja monesti vihaiset ihmiset, heissä voi olla kaksi puolta. Heissä on se kiva ja mukava puoli, ja sitten heissä on se ilkeä vihainen puoli. Ja siitä tulee hyvin ristiriitainen asetelma. Ja sitä sanotaan ristiriitaiseksi kiintymyssuhteeksi. Ja siksi jokaisen meistä kannattaa kysyä, minkä verran me annetaan vihalle valtaa elämässä. Ja mitä pitempään me kannetaan vihaa, niin siitä kehittyy myös katkeruutta elämää. Eli jos me annetaan vihaa syödä meidät, niin pikkuhiljaa se viha kovettaa meidät katkeriksi. Ja sitten jos mietitään, että minkälaista on elää katkeran ihmisen läheisyydessä, niin ei se ole kovin kivaa. Se on aika myrkyllistä, eikö vaan? Se on kylmää, kovaa ja myrkyllistä, mitä sellaisen ihmisen läheisyys tuo mukanaan. Ja välillähän voi olla mukava ja kivaa, ja toisena hetkenä oikeastaan varoittamattakin hän voi sivaltaa sanallisesti tai raivostua jostakin asiasta. Tai sitten hän voi olla hymyilevä ja herttainen päällepäin, mutta koko ajan sitten semmoista piiloviestiä, ilkeää, hankalaa, joka käännetään aina joksikin muuksi. Sitten kun sitä kysyy, että mitä sä tuolla tarkoitit, niin enhän mä mitään sillä tarkoittanut. Kyllähän sä nyt ymmärsit väärin. Ja mikä sussa nyt on vikaan, että sä nyt noin ymmärsit sen. Ja sinähän se kaikki käännät nämä asiat kummallisiksi. Ja silloin siitä on tosi vaikea saada kiinni. Mutta jos toinen on avoimen vihainen ja huutaa ja raivoa, niin silloin on paljon helpompi, että hei, että mitä sä nyt raivoa tai meukkaat. Mutta jos ihminen on oikeuttanut itsensä siihen vihaisuuteen ja raivoon, niin hänen vastaus voi sitten olla se, että minä kyllä saan olla vihainen, koska sinä olet tuollainen. Sinähän se aiheutat tämän minun viha ja raivo. Ja näin ollen nyt siis ensimmäinen steppi pois vihaisuudesta on se oma vastuus. Mikä tekee minut vihaseksi? Miksi mä oon vihainen? Miksi mä oon kiukkunen? Miksi mä oon katkera? Mikä saikaan minussa sen tunteen, koska minun tunnehan se on, eikö niin? Eli mitkä asiat on rikkoneet ja rikkovat minun rajoja? Toki me ihmisinä voidaan reagoida hyvin eri tavalla. Kaikki ei reagoi vihalla, jotkut reagoi alistumalla myös ja ajattelee kääntämällä se viha itseään kohtaan, vaikka että minä olen se huono ja paha tässä ja ja minä olen se, joka pitäisi tästä poistaa. Silloin se vihaisuus ei kohdistu muita ihmisiä kohtaan, vaan itseä kohtaan. Ja voi olla itsetuhosta käyttäytymistä. Monesti onkin itsetuhosta käyttäytymistä silloin, jota ei nähdä sitten kuitenkaan ikään kuin ongelma, vaan itse näkee itsensä ongelmana. Mutta joka tapauksessa, jos huomaat, että sun elämässä on tämmöistä vihaisuutta, katkeruutta, niin kysy itseltä. Kirjoita ylös. Tee kaavio, piirrä jännää, mitä vaan. Mieti niitä tapahtumia elämässä, jotka on saaneet sinusta vihaisen ja katkeran. Ja jos niitä on vaikea miettiä yksin, niin mä suosittelen, että menet terapiaan. Ja puhu se viha ulos. Joskus se viha täytyy purkaa. Jotenkin muutenkin ulos ihan fyysisesti niin saada sille jotenkin
ääni ja niin kuin lupa olla, että sen saa purettua ulos ja siitä saa kiinni, mikä tekee sun vihaseksi. Ja ala hallitsemaan sun vihaa. Ala löytämään niitä syitä, juuri syitä sille, mikä on herättänyt sinussa vihaa, mikä on kasvattanut sitä, mikä ylläpitää sitä. Jotta se viha ei myrkytä sinun elämää. Jotta sun elämä on mieluumminkin sun ohjaksissa kuin sen vihan ohjaksissa, joka on kovin arvaamaton Herra elämässä. Meidän ei ole pakko olla vihaisia. Me ei voida kääntää meidän tunteita pois, vaan jotenkin nyt mä pääsen vihan pois. Mutta me voidaan pikkuhiljaa kohdata niitä asioita, mitkä herättää meissä tunteita, työstää niitä. Ja sitä kautta me voidaan vaikuttaa meidän tunteisiin. Ja meidän tunteet, me tarvitaan niitä. Meidän tunteet on viestintuojia meistä itsestä, myös se vihan. Mutta se vaan, että annetaanko me sille vihalle valta niin, että me ollaan yhtä suurta vihaa. Sinne viha mörkö, missä vaan me liikutaankin, myrkyllinen piiri, missä vaan me liikutaankin ja ihmiset varoo meitä sitten kaikkialla, koska ne ei halua sen vihan kohteeksi joutua. Vai valitaanko me niin, että me työstetään viha, päästään yli siitä ja me pidetään se tunteena, jota me käytetään sitten, kun me tarvitaan työstää meidän hyvin, laittaa meidän hyvin. Kiitos, kun katsoit tämän videon ja nähdään taas seuraavalla kertaa. Heippa!